Pelkosenniemi, Lapin sydämenä tunnettu kylmä ja routainen kyläkunta. Täällä menestyvät vain vahvimmat ja sitkeimmät. Olot ovat karut ja ihmiset vielä karumpia. Jo lapsuudestaan lähtien perinteinen pelkosenniemeläinen valmistetaan ankariin olosuhteisiin, raan ja säälimättömän koulutuksen kautta. Väkiluku on alenemaan päin, mutta ainahan heikot ovat sortuneet elontiellä. Vain vahvat ovat selvinneet ja pitäneet tämän ikiaikaisen kunnan rautaisilla tolpillaan. Jotkut ovat hakeneet voimaa tämän maailman ulkopuolelta. Toiset ovat etsineet turvansa maallisemmista lähteistä. Nykyaika on tuonut tänne hapatustensa ohella elämää ja ihmisiä pehmentäviä mukavuuksia. Vesi on halkaistu ja arvospuolen ja keskustan välille on rakennettu silta. Metsiin on rakenneltu pitkospuita, lenkkeilyreittejä ja patikkapolkuja helpottamaan rapautuneiden nykyihmisten kulkua ja käyntiä. Arvosjoen lintupaikka on oikein tärkeä lintupaikka tässä. Ja Arvosjoki laskee Kemijokeen tuossa ihan noin kilometrin päässä. Ja Arvosjoen kylä on syntynyt tähän jokisuuhun. Ja tällä jokisuulla tietysti on se iso merkitys, että se kerää tuosta jokilaaksosta lintuja keväisin tähän tälle alueelle. Ja usein se talvi on vielä tästä pohjoiseen niin aika kovana, kun linnut tulee tähän. Ja tässä joissa on sulaa paljon ja nuo niityt sulavat tuossa. Niin aivan. Tässä on porukan lintu. Tässä on melkoisia näytelmiä keväällä, että tähän sitten saattaa maakotkat hyökätä yllättäen ja tässä voi olla semmoisia uskomattomia tilanteita, että kerta kaikkiaan on paljon nähtävää ja jännittävää koettavaa tässä siihen aikaan ja kaunista on. Matkailija ja valokuvaaja I.K. Inha teki 1800-luvun lopulla matkaa tätä Kemijokea pitkin seurueineen, veneellä, sauvoin ja soutain. Kun he saapuivat tähän Saunavaaran kohtaan, niin Inha suorastaan vaikuttui. Saunavaaran luona tulimme seutuun, joka oli niin herttaisen kaunista, että laskimme rantaan ja lepäsimme muutaman tunnin nurmikolla. Joki oli sillä kohdalla jakautunut saariksi, ja saaret ja maan rannat kasvoivat niin viehättäviä, avoimia koivulehtoja, joiden lomitse niitty kierteli, että koko seutu oli kuin suuri puisto. Vesilintuja vilisi ruohikoissa. Meillä on tässä parikymmentä vuotta ollut tämmöistä pienimuotoista majoitustoimintaa, että tuolla tiellä kulkeville on tarjottu tämmöistä bed and breakfast-majoitusta. Aiemmin naapurin Tilma, Oinas Tilma, hän piti tässä myöskin leirintäaluetta ja mökkimajoitusta, että perinteitä löytyy. Thank you.
pihapiireihin kuuluvista eri-ikäisistä rakennuksista vanhat asuinrakennukset ovat 1800-luvun jälkipuoliskolta ja niistä pidetään edelleen hyvää huolta. Joo, tässä asennellaan saunavaaraan valokaapeliyhteyksiä. Neljäkymmentä vuotta saunavaarassa jollakin tavalla mukana olleena ja viimeiset 20 vuotta täällä asuneena, niin voi sanoa, että täällä on hyvää asua. Täällä on tilaa hengittää, marjamaat vieressä ja komiat maisemat. Ja sitten hyvät naapurit, hyvä yhteistyö näiden saman ikäisten ihmisten kanssa ja sekä nuorempien että vanhempien. Kuinka monta taloutta meillä täällä onkaan, missä on asukkaita? 28. No, äkkiä kun laskee, niin 28, 27, missä on asutusta. Ja 2-3 henkeen. Ja yksittäisiäkin on paljon. Ja työläisiä meitä on semmoinen about 10 henkeä, jotka kulkee pidinköitä Sepelikosomia alueella töissä. Kyllä ihmiset, kun, mitä tuossa näkee raitilla, niin ihastelevat, kuinka kaunis paikka tämä on, tämä saunavaara. Mm. Ja kyllähän tämä on. Just, pellot on tehty, heinät on tehty, jokivarsi kaunisti näkyy tuossa. Mm. Sitten mäen päällä vielä. Sitten näin syksyn aikaan, niin just, että tulee niitä ulkopaikkakunnalta paikkakuntalaisia, jotka niin täällä asuneet, ne tulevat metsälle ja metsästä ensin maalinnot ja sitten alkaa tämä hirveän pyynti. Ja siitä on sitten niin väkimäärä oikeastaan niin tuplaantuu. Sitten näitä peijaiset on kerran syksyssä. Ja siellä nähdään tuttuja ja turistaan mukaan. Joo, kyllähän Kiemunkivaaran kylämaisemaa vuosikymmeniä kesällä hallitsivat nämä Autioniemen vastuun tukit tässä. Joki oli täynnä kesäisin puuta ja nykyisin sitä olisi enää muistona nämä betoniarkut, joissa nämä tukkilautat olivat kiinni silloin uittoaikana. Kairalan kylä sijaitsee Kitisen varrella lähellä Luiron suuta Itä-Lapissa, jota myös Aapalapiksikin kutsutaan. Joen lisäksi kyläaluetta avartavat Kotiuopaja ja Kotiniemi sekä Yliuopaja ja Yliniemi. Historiallisesti mielenkiintoinen kohde Yliuopajassa on mystinen manolaissaari. Kauas ei tarvitse kylästä mennä, kun avautuvat laajat suojelukohteet, Kairan aapa, Sokan aapa ja Kilpiaapa. Kaukomaisemassa siintävät 4 tunturia, Pyhä, Luosto, Ora ja Nivatunturi. Tiedättekö te lapset, että Kairalassa on kapsehtinut ihmisiä jo siihen aikaan, kun työkalut tehtiin kivestä ja astiat savesta. Mikä se semmonen aikakausi on? Kivikausi. Hyvä! Yli 300 vuotta sitten tulivat ensimmäiset uutisasukkaat etelän suunnasta ja rupesivat viljelemään maata ja kasvattamaan karjaa.
Silloin muuten jo tämä Kairalan kyläkin syntyi. Sitä sanottiin entisaikaan Kairavuopioksi. Ja 1700-luvun puolivälissä Kairala oli jo hyvin voimallinen maatalouskylä. Siitä osoituksena on tuossa vieressä seisova Ollilan kaksoisaitta. Jyvä aitta. Se on yli 250 vuotta vanha. Kukoistavimmillaan Kairala oli ennen sotavuosia. Lapin sodan aikana syksyllä 1944 tuhottiin joen itäpuoli. Alkoi vilkas jälleenrakennuskausi. Joen länsipuolella säilyivät kaikki rakennukset polttamatta. Niinpä kylämme voi olla ylpeä tänäkin päivänä monista komeista peräpohjalaisista hirsitaloista. Olkoon esimerkkinä vanha Talvensaari. Kulttuurimaisemaltaan Kairala luokitellaankin valtakunnallisesti merkittäväksi. Vuonna 2010 perustettiin ympäristöministeriön päätöksellä laaja luonnonsuojelulain mukainen maisemanhoitoalue Kairalan ja Luiron kylien alueelle. Maisemanhoito ja rakennusperinnön vaaliminen onkin muodostunut kylässä tärkeäksi toimintamuodoksi. Erityisen arvokasta maisemanhoitoa on se, kun yksi karjatilallinen ja porokarjan omistajat pitävät kylän laajat peltoaukeat kunnossa. Hoitotöissä ovat ahkerasti mukana myös lampaat. Hei Kairalasta heilin minä löysin. Löysin heilin niin sievän herttaisen. Hän kohta minut sitoi lemmen köysiin. Sitoi hurmahan iäin. Niin, täältä Kairalastahan se minäkin vaimon löysin aikoinani. Tuossa vanhalla puolen pietti juhannushäät. Vuosi oli 73. Siitä asti olen täällä näitä polkuja tallaillut ja jotakin aina touhunnutkin. Mutta nyt on niin hyvä ilma, että on potuoto aika. Minä lähden keräilemään noita potunkaalia tuosta Pottumalta. Tämä on Marttiinin pirtti, jonka on rakennuttaneet Amanta ja Aaro Marttiini 1900-luvun alussa pojillensa Einolle ja Jalamarille. Tämän talon asukas tämä Eino, hän oli hevoskauppias ja osittain hevoskasvattaja ja rekimestari. Hänen viimeinen reki... tekemänsä reki on tuolla orrella, jota voin käydä katselemassa. Ja sitten toisessa päässä asui tämä Jalmari, hän oli enämpikin poromies ja maanviljelijä. Ja tuossa pihanpuoleisessa kamarissa toimi 20- ja 30-luvulla kievari ja kauppa. Sitten tämä iso uuni, joka on niin iso, että tänne on lapset ovat silloin aikoinaan piilosilla ollessa, niin olisiko se sitten kauko tai joku, joka oli mennyt tänne uunin piiloon. Ja sitähän ei ollut se, joka haki sitten niitä piilossa olevia, niin millä on meinannut löytää äänimerkkiä sitten, kun oli pyydetty, niin sitten oli löytänyt tämä akia. On ollut semmoinen hyvä piilopaikka ja tässä on tämä Eino-paikka, joka on niin kuin minun ukki. On kuivatellut aina ja hautunut noita reentekovälineitä jalaksi ja lähinnä.
Kylän toimintakeskus on voimistelu- ja urheiluseura Kairalan Kajastuksen talo. Se on järjestyksessään jo toinen, sillä ensimmäinen, ainakin yhtä komea talo, paloi talvella 1961. Talossa on monenlaista kyläläisten yhdessäoloon innostavaa toimintaa. Kansalaisopiston harrastuspiireistä railakkaisiin tanssi-iltoihin. Hyvin merkittävä talvisajan puuhapaikka on talon kyljessä oleva veistotila. Siellä on tehty muun muassa kymmeniä, ellei satoja sutjakkaita jokiveneitä, rekiä ja kelkkoja. Eräänlainen huipennus on heinäkuinen Kairalan päivän vietto Kajastuksella. Päiviä on vietetty kyläseuran toimesta lähes yhtäjaksoisesti vuodesta 1983 lähtien. Onpa hyvää rieskaa. Onko? Mistä tämä rieska tehdään? No, ohrajauhoistahan se tehdään ja pannaan siihen näitä vähän nostatusainetta ja suolaa hyvin. Ja sitten se vaivataan hyvin, vettä pannaan nesteeksi, että ne jauhot kastuu ja tulee semmoinen pehmonen taikina, ei kovaa. Ja sitten se paistetaan tuliuunissa oikeasti. Ja tämä on tosiaan Lapin rieskaa, koska ennen aikoja, alusta-aikoja, niin ei täällä kasvanut oikein hyvin muu kuin ohra. Ja se sitten puitiin ja jauhoiksi myllyllä käytettiin ne jyvät ja siitä se sitten on leiväksi. Muodostuu leiväksi, kun tehdään tälleen. Onko hyvä? On. Kiva. Joo, Saukkovaarahan on hyvä paikka sellaiselle ihmiselle, joka haluaa asua erämaisessa ympäristössä ja kuitenkin aika lähellä palveluita. Tästähän ei joku 25 minuuttia Pelkosenniemen keskusta ja tuo laskettelukeskuspalvelu on tuossa saman matkan päässä toisella puolella. Komia erämaajoki menee tässä vieressä. Luiron kylä sijaitsee laajojen rimpisoiden eli aapojen keskellä Luirojoen alajuoksulla 15 kilometriä kirkonkylästä koilliseen. Kylää ympäröivät soidensuojelu- ja natura-alueet. Kylän syntyhistoria alkaa 1673 annetun kuninkaan asutusplakaatin jälkeen, mikä mahdollisti uudisasukkaiden siirtymisen silloisen Lapin rajan yli pohjoiseen. Koska Luirolle rakennettiin tie vasta 1952, kylä säästyi täysin sotien tuhoilta. Nykyisin koko kylä on kulttuurihistoriallisesti arvokas maisemanhoitoalue. Luirojoki oli aikanaan tärkeä kulkureitti niin asukkaille kuin Norjan Ruijan kulkijoillekin. Venekulkua vain hankaloittivat lukuisat kosket, joista suurimpana mainitaan Alaköngäs, mikä sijaitsee 19 kilometriä kylästä metsäautotietä pohjoiseen. No niin, nyt olemme tässä nuotioilla, missä oli ennen vanhaa 70-luvulle asti, niin uiton pirtti tässä. Ja tuossa on sitten uiton veneitä varten silloin, kun tässä oli mahoton koski, niin oli niinku rautatie, jota pitkin veettiin noita veneitä. Tuossa on lievästi vielä jäännöksiä, yksi kiskon kappale jäljellä. Ja minä henkilökohtaisesti muistan 60-luvulla minun enon kanssa menimme Luirolta Tanhuaan asti. Viremoottorilla, jota ei olisi nykyisin minkälaista mahdollista päässä veneellä, kun on niin vähän vettä. Vuoteen
1991 saakka. Antoi uitto runsaasti työtä paikallisille, koska he tunsivat ja hallitsivat jokikulun kaikki menetelmät. Kalastuksella on edelleen merkittävä asema asukkaiden elämässä, vaikka lohi menetettiin jo vuonna 1948 Isohaaran rakentamisessa. Oman vaikeutensa kalastukseen toi myös Lokan tekojärven rakentaminen 1967, minkä seurauksena Lokan yläpuolinen Luirojoen vesi ohjattiin lähes kokonaan Porttipahdan tekojärven kautta Kitiseen. Tämän seurauksena Luirojoki alkoi kärsiä pysyvästi veden vähyydestä. No niin, siitäpä sitä aamulla hauit saahankin ja paistetaan ne syvään makiaan suuhun. Paistamalla se hauki varmasti on paras. Saattaapa sinne olla siikakin. Niin, no se olisikin jo jotakin, jos vielä suolakala saisi. Lähdetäpä saunan lämmitys. Luirojoki varsi antaa hyvät mahdollisuudet lammastalouteen laajoin luonnon laitumin, ihan kuten ennenkin. Tämän päivän lammastalous elinkeinona vaatii kuitenkin monipuolisen konekaluston, jolla korvataan puuttuva henkilötyövoima. Yhdessä poronhoidon kanssa kylän peltoalueet ovatkin säilyneet avoimina rehun tuotannon johdosta. Yksi mikä on semmoinen, että kun lammas on niin luonnonlakien vastainen elukka, kun olla ja saattaa. Ja sehän saattaa pellollakin, kun on tuommoinen 5 senttiä syvä raktoriraji, niin se kuolee siihen. Se pistää maata ja kun se kallahtaa siihen kolohon, niin se ei pääse ylös. No selvä, kun tuommoisen 50 tynnyrin panhan 4 tulitikkua kylykkä, niin ei ne tulitikut väännä sitä tynnyriä pysty, vaikka se kuinka temmuu. Kyllä se vaimo oli niihin ensimmäisiin kovastikin kiinnitty, kun niitä ei ollut kuin 20 lammasta se ensimmäisen talven, mutta se pääasiallinen teurasysteemi, mikä on se karitta, niin kyllä hyvin onnellisia onko seurassa, kun saapi lastata niitä. Saapi vähemmäksi ja sitä kuitenkin tehdään sen takia, että niistä tuloakin oli. Nykyisin Luiron kylässä ei harjoiteta enää karjataloutta, mutta on sentään hevosia, ikään kuin yhdyssiteenä menneeseen, jolloin hevoset korvasivat kokonaan koneet maa- ja metsätaloudessa. Miten nämä on pärjännyt tuolla kisoissa? No tuolla toisella, että tämä on vielä varsa, tällä ei ole vielä. Se on vähän, on se muutaman kerran voittanut. Mikä se on tämmöisen hyvän ravihevosen niin kuin perusominaisuus oltava, että alkaa voittoja tulee? Pää. 90% sun päästäkin. Kilpailupäätä jos ei ole, vaikka kuinka hajoaa. Mikä sitä omaa yritystä, niin ei niistä saa mitään. Sitten meillä on tuossa Kairolassa rata, siinä käydään kerran viikossa suurin piirtein. Metsätalous on edelleen keskeisin elinkeino. Se on tarjonnut työtä aina, joko myynnin tai puuhuollon kautta. Soidensuojelualueet toivat mukanaan lintutornin kylästä 3 kilometriä pohjoiseen, josta on opastus Kairan aavan laitaan osin pitkospuita myöten. Luiron kyläseura on ostanut entisen koulun kunnalta. Seuralla on metsästysseuran säännöt, joita on täydennetty myös muilla kylää kehittävillä toiminta-ajatuksilla. Pienen Luironkylän elinkeinorakenne on hiljalleen muuttumassa. Yritystoiminta on kehitteillä entisten yritysten lisäksi. Kylästä kuljetaan työpaikoilla kylän ulkopuolella, jopa Kemijärvellä saakka. Kyläläisillä on vahva tahto elää kylässä, pitää sitä kaikin puolin kunnossa, vaikka asukkaita on nyt vain 30. Kylän kesäasukkaat omaavat saman tavoitteen, niinpä kesäisin kylän asukasluku moninkertaistuu.
Tulevaisuus näyttää, miten Luiron kylän lopulta käy. Ainakin asukkailla on vahva usko tulevaisuuteen. Kerran luirolainen, aina luirolainen. Joo, Aapajärvihän on tunnettu niin tuota kylämetsästyksestä ja kalastuksesta, erityisesti metsästyksestä. Mä oon paljonkin juttuja kuullut siitä. Joo, Aapajärvihän on näistä Pelkosenniemen kylistä pohjoisin, 20 kilometriä Sodankylän suuntaan Pelkosenniemen keskustasta. Ja tämä on näitä asutuskyliä sodan jälkeen asutettu, mutta mielenkiintoista on, että kuitenkin se asutus tänne tuli jo 1900-luvun alkupuolella ja varmasti sen takia, että täällä tosiaan oli silloin järvi, joka myöhemmin peltomaan takia kuivattiin ja nyt ollaan sitten saamassa tämä järvi vähitellen tänne takaisin. Siihen nostetaan vesi ja tästä tulee uudelleen varsinainen järvikylä. Luvun lopulla Paavali Hiltunen asettui asumaan Peata vaimonsa kanssa tänne Suvannonkylän maille. Vähän myöhemmin tulivat myös ensimmäiset haloset kylään asumaan. Meidän kylä kasvoi kovaa vauhtia, kun tultiin 1900-luvulle. Lapsia oli perheissä vaikka kuinka monta. Rakennettiin uusia taloja, kylä oli täynnä peltoja, Kitisen joen varsi niittyjä, navetassa asui lehemät ja hevoset tallissa. Joillakin meistä oli myös poroja. Me asuttiin Kitisen rannalla. Sieltä me ongittiin harrit, siiat, hauet ja muut kalat. Sitten oli ne hiekkarannat. Kyllä tuntui mukavalta paljaissa varpaissa. Mettästä kaetut puut uitettiin jokea pitkin etelään. Se oli kesän jännintä aikaa. Mettäkin antoi saalista. Lintuja, oravia, jäniksiä ja kettuja. Syksyllä poimittiin marjoja. Sitten me saatiin oma koulu ja me opittiin lukemaan ja laskemaan. Oli hienoa, kun oli oma kirjasto koululla. Kyllä lainattiin ja luettiin. Kaikki me tehtiin itse, mutta lettinauhat äiti osti minulle kylän kaupasta. Sitten tuli sota. Me lähdettiin evakkoon 2 kertaa. Ensin Kittilään. Toisella kertaa Pohjanmaalle. Meidän kylä oli pystyssä, kun lopulta päästiin takaisin. Kyllä se tuntui hyvältä sovan jälkeen päästä taas kotiin. Sai taas mettästä ja kalastaa rauhassa. Talvella töitä löytyi savotoilta ja keväillä uitosta. Lossikin rakennettiin kulkua helpottamaan. Aikansa sitä oli hyvää aikaa, mutta meitähän oli silloin paljon täällä, ja alkoi tämä koneaika. Työt väheni. Osa ihmisistä muutti pois, työn perässä muualle Lappiin ja Etelä-Suomen, osa Ruotsiin asti. 1970-luvulla hoksattiin, että Suvanto on aivan erikoinen paikka. Vähän väliä kävi lehtiväkiä. No, tottahan se tieten on. Suvanto oli säilynyt kokonhan polttamatta sovasta. Ei ole toista semmoista koko Lapissa. Se oli 80 lukua, kun kylän taloja alettiin kunnostamaan ja siihen saatiin avustusta ympäristöministeriöltä. Museoviraston ihmiset neuvoivat ja suunnittelivat korjauksia. Pärekattoja tehtiin talakoilla melkein joka kesä. Sitten alettiin suunnitella Kitisen voimalaitosta. Alkuperäisessä suunnitelmassa rannan puolen talot olisivat jääneet kokonaan veen alle. Se oli taistelua ja kokkosta kokkoksen perään. Voimalaitos kuiten rakennettiin, mutta vettä nostettiin vähemmän ja meidän talot säästyi. Meidän kylä on museokylä, mutta se on elävä kylä. Me saatiin kansainvälinen Euroopan Ostra-palkinto vuonna 1991.
kylän hyvästä hoidosta ja rakennusperinteen säilyttämisestä. Meitä asuu täällä vakituisesti 30 henkiä. Loma-aikoina väkiä on varmaan kolminkertainen määrä, kun mökkiläiset saapuvat. Elämme luonnon keskellä, marjastamme, mettästämme, kalastamme. Työssä käyhän lähiseuvulla. Täällä on hyvä asua. Täällä Suvannossa toimii kyläyhdistys, joka huolehtii kylän yhteisistä asioista ja järjestää tapahtumia ja talakoita. Se huolehtii myös kylän kulttuuri- ja rakennusperinnöstä. Teitä ja ympäristöä hoidetaan myös. Kylällä on yhteinen metsästysseura naapurikylän kanssa, Suvantokaira. Ja kylä oma vesiosuuskunta hoitaa kylän vesiasiat. Suvantoon tehtiin osa yleiskaava vuonna 2002. Meidän kylä on elävä muisto siitä, miten ennen rakennettiin ja asuttiin. Muualla ei ole säilynyt niin paljon aitoja peräpohjalaisia pihapiiriä. Ja tässä ne kaikki on kuin tarjottimella yhdellä kyläaukiamalla, Kitisen rannalla. Täältä löytyy pirttien ja navetojen lisäksi monenlaisia muita rakennuksia. Aittoja, tollia, riihiä ja latoja. Nykyhän tänne kuljethan siltaa pitkin. Turistia ja matkailijoita käy harva se päivä. Kahvila Galleria Säpikäs palvelee heitä ympäri vuoden. Majottua voi Mettiäisen kelomökeillä tai Kotasiassa, joka on Suvantokairan mettästysmaja. 8 kilometrin päässä Kitisen ylävirthan on Keinoojan myllykenttä. Siellä on autiotupa ja kunnostettu vesimylly ja uudempi myllytupa, jossa on myös sauna. Myllytupaa voi vuokrata Suvannon kyläyhdistykseltä. Suvanto on aina kiinnostanut taiteilijoita ja kylässä on järjestetty kesäisin taideleirejä. Kylähän näkyvät niin Pyhätunturin kuin Luostonkin huiput. Pyhäluoston kansallispuistossa ja tunturikeskuksissa voi piipahtaa vaikka päiväseltään kylästä käsin. Luonto on täällä lähellä. Tervetuloa Suvantoon! Pyhätunturin syntyhistoria ja geologia on erittäin mielenkiintoinen ja todella vanha asia. Nimittäin koko tunturialue on syntynyt semmoinen 2,5 miljardia vuotta sitten, kun mannerlaatat on törmännyt toisiinsa. Ja siinä yhteydessä on tapahtunut poimuntumista ja nämä tunturialueet on noussut esiin. Joo, täältä tämä on ainoa alue, mistä maailmassa voi löytyä tästä Pyhäluosta-alueelta samanikive, jossa on ametistia, lumikvartsia ja savukvartsia yhdessä. Sitä ei mistään muualta maailmasta löydy ja siksi on niin erikoista täällä ja harvinaista löytää. Pyhäjärven kylä on poikkeus näistä Pelkosenniemen kylien joukossa. Ei ole jokivarsikylä, vaan on järven rannalla. Ja tämähän on hyvin kuuluisa muikku ja siikajärvi ollut jo aikoinaan ja hyvin tärkeä alueelle. Syvää lähes 20 metriä. Syvä, hyvin pitkä viipymä tuossa järven vedessä. Vain yksi puro tulee siihen ja purkautuu sitten tuonne Pyhäjokeen täältä. Joo. Sota-aikanahan tämä alue käytännössä tuhottiin kokonaan. Tänä päivänä erittäin vireä rakennetaan ja ympärillä on mökkejä runsaasti ja tulevaisuus näyttää hyvältä tällä alueella tässä. Hyisiä pakkasia ja raakaa työntekoa pääsee karkuun erilaisille palvelupisteille, joissa vaivaisesta vaeltajastakin saadaan terve Pelkosenniemeläinen.
Tarkoitus on, että tästä tulisi semmoinen paikka, mistä voisi mennä vaikka pankkiin. Että tuossa oikein käyttää tuota verkkopankkia, niin istut tuohon ja sieltä soittaisi kuule osuuspankista rouva sulle tähän ja neuvosi, että katoppa tällä lailla tänne. Pelkosenniemen kunnan palvelutarjottimille tulee ne palvelut, mitä tällä hetkellä olisi käytössä. Siellä on psykologin palvelu. Sitten ammattilaisen kanssa voit käyttää geriatrin palvelua. Sitten meillä on tämmöinen ikihyvä terveyden edistämisen ryhmä, mikä on nyt vielä toiminnassa. Ja sitten mitä palveluita sitten me tänne saadaan. Elantoa on täydennetty metsästyksellä ja kalastuksella jo ammoisista ajoista, ja niin tällä tehdään edelleen. Harva on se Pelkosen niemeläinen mies, joka ei vaimoaan metsään pakene. Kunnan väki jakaantuu 13 kylään, joista osa on edelleen loistossaan. Pohjimmiltaan kylä on edelleen sitä, mitä lappilaisen kylän kuuluukin olla. Onko sinusta Pelkosen niemeläiseksi? Pelkosen.